Korota. Kärpät. Suomen mestari. Tiedätkö nähdään? Oulu all in. Kataja, Suomen mestari. Joma, Jokipojat, Riento ja Kaisa Mäkäräinen panostuksena. Pelissä on uuden kasinon sijoittuminen jonnekin päin Suomea. Hyvät herrat, showdown, olkaa hyvä. Kuopio, Itä-Suomen suurin kaupunki, Kuopio tanssii ja soi, uusittu torikeskusta parkki, Tahkovuori. Suottapa olla voittokäs tässä, suottapi olla olematta. Vai simotti ja tämötti, kyllä varmaan niin kauheasti tota epäilisisi. Turku, portti länteen, enemmän asukkaita, kulttuurikaupunki, muumimaailma, ei savolaisia. Parempi käsi. Oulu, puolen Suomen kaupunki, Ruotsi vieressä, pohjoisen turistivirrat, Teknopolis, parempi käsi. Lösiö Joensuu. Joensuu, kasvukeskus. Kaupunkikeskusta on kehitetty 100 miljoonilla. Tapahtumatarjonta, pelialan yritykset ja koulutus. Venäjä. Monsieur Joensuu, paras käsi voittaa.